Tervetuloa uudelleen. Uusi teepuoti. Hautuvampi viisaus. Menestyy jopa edeltäjänsä paremmin. Jake! Mitä? Hae varastosta lisää mustaa teetä. Menossa! Ja mitä teetkin? Älä mene takanurkan kolmannen hyllyn taakse. Missä ovat minun salateeni? Käykö? Kuule, unohda, että edes mainitsin tuon kielletyn, mutta kiehtovan paikan täynnä taikaa. Räjähdystee! Hauskuustee! Tosi hauskaa! Painovoimate on aika kevyttä. Wow, tosi siistiä! Ettehän vain maistelleet salateetäni. Ei. Miten Kai oppi leijumaan? No, netistä. Vai niin, selvä. No, tuohan se musta tee. Huh?